Raamatun paikka, Samuel, 14. luku, 86. jae. Kun kansa tuli kennokakkujen ääreen, niin katso, niistä vuoti hunajata, mutta ei kukaan vienyt kättään suuhun, ja kansa pelkäsi valaa. Tässä taas tulkinta toisinpäin. Kun kansa näki hunajakennon, niin katso, niissä oli hunajaa, mutta kaikki ovat laittamat sitä suuhunsa, sillä kansa uskoi liittoa. Katso, jos hunajan ovat tehneet mehiläiset, eli hyönteiset, koska sä olet mitä syöt, niin vältä hunajaa. Katso, mehiläiset tekevät myös toukkia niin kuin hunajaa, joka on niiden tuote, niin tuskivat olla mehiläisen toukkiakaan. Vältä siis hunajaa, kuten muutakin hyönteisistä tehtyä ruokaa, niin että saisi syntyä ihmiseksi seuraavassa elämässä. Seuraava voikin olla sitten kova paikka joillekin. Myös lemmikkieläimiä tulisi välttää. Jos sitä tahtoo hiukan rakastaa niitä eläimiä, sitten sitä seuraa niitä rakkaitaan, niin olisi huomattavan paljon parempi rakastaa ihmistä, niin saattaisi sitten seuraavassa elämässä päästä syntymään tällaiseksi ihmiseksi vielä uudestaankin. Lemmikkieläimiäkin siis tulisi välttää, valitettavasti.